Hyvää huomenta. Pörssissä on nähty laaja-alaista elpymistä Ukrainan sodan alun rojauksesta. Helsingin pörssi sekä SP500-indeksi ovat kivunneet yli sotaa edeltäneen tason. Viime viikkoina ultimaattisena turvasatamana pidetyn kullan hinta on vuorostaan laskenut. Inflaatiopeikko ei päästä otettaan taloudesta. Saksassa tuottajahinnat pinkoivat 26% vuosivahdella kalliimmaksi. Vaikka energian hintojen nousu on suurin tekijä taustalla, on inflaatio levittänyt rihmastonsa muuallekin, mikä implikoi, että inflaatiopaineet ole suinkaan helpottamassa. Marianella oli aamun makrossa tällainen hyvä, yksinkertaistettu kuvio inflaation ja talouden kehityksestä pandemian aikana. Aluksi oli vain kustannusinflaatiota ja kovasta kysynnästä johtuva inflaatio oli lähinnä paikoittaista, paitsi Yhdysvalloissa, jossa vahva kysyntä on laaja-alaista, talouden elpyessä väkevästi. Nyt talous heikkenee, samalla kun energian hinnoista johtuva shokki lyö näpeille. Jos pitäisi nimetä tekijöitä, jotka ovat osakemarkkinalle epäsuotuisia, heittäisi ilmoille muun muassa nopean inflaation, kiristyvän rahapolitiikan ja kireän työmarkkinan. Ja nämä kaikki pätevät nyt. Helpotusrallista huolimatta moni asia menee osakkeiden suhteen nyt vihkoon ja se on tämän videon pääaihe. Muista laittaa videolle peukkua ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Milloin olla karhuna, jos ei nyt? Tämän karhun karvaisen kysymyksen heitti ilmoille makrotalon Lombardi-ekonomisti Dario Perkins. Hän sitoutui erään toisen Twitteristin kasaamaan listaa osakkeille epämieluisista tekijöistä, jotka vallitsevat nyt. Nopea inflaatio, korkeat raaka-aineiden hinnat, arvaamaton sodan eskalaatioriski, kuivuva likviditeetti sekä tuleva koronnostorumba. Pureudutaan noihin kaikkiin yksi kerrallaan. Nopeamman inflaation ja osakkeiden kehityksen suhteesta ei ole täyttä konsensusta taloustieteilijöiden eikä sijoittajienkaan keskuudessa, mutta todistusaineista painaa tulkintaa siihen suuntaan, ettei nopea inflaatio ole osakkeelle mieluisa kaverijuoksu radalla. Osakkeilla on tendenssi siis tuottaa huonommin nopean inflaation aikakausina. Inflaatio on hämäävä elementti, koska se vaatii ihmiseltä hieman laskupäätä. Esimerkiksi 5% palkankorotus 5% inflaatioympäristössä ei ole palkankorotus todellisuudessa lainkaan, koska palkansaajan ostovoima ei kasva. Sama pätee myös yritysten tuloksiin. Jos tulos kasvaa vaikkapa myös 5% ja inflaatio on saman verran, ei reaalisesti, eli inflaation huomioinen tulos ole kasvanut itse asiassa lainkaan. Nopea inflaatio voi siis alentaa pitkän aikavälin reaalisia tuloskasvuodotuksia. Toisekseen osakkeiden tuottovaatimus voi kasvaa inflaation rellestäessä. Kuvitellaan, että sijoittaja omistaa esimerkiksi pankkia, jonka osakkeelle saa nyt 10% osinkotuoton. Pankki maksaa koko tuloksen ulos osinkoina, eikä tulos kasva. 0% inflaatioympäristössä tuo tuotto on reaalisestikin 10%. Mutta entä jos inflaatio paisuu sanotaan 10% vuodessa? Jos mikään ei muutu, sijoittajan reaalituotto putoaa nollaan. Hän saa 10% osinkotuoton, mutta samalla hänen ostovoima hupenee 10%. Jos hän haluaa edelleen 10% reaalituottoa, pitäisi pankin osinkotuoton olla 20%. Staattisella tuloskertoimella ajatellen PE-luku putoaisi aiemman 10 sijasta 5. Näin itse asiassa kävi osakkeille 70-luvulla. Moni nykysijoittaja, minä mukaan lukien, on tottunut pitämään osakkeista yli 20 tuloskertoimia normaaleina, mutta 70-luvulla jopa SP500-indeksin PE-luku laski alle 8 ja osakkeita pidettiin kuolleena omaisuusluokkana. Kukas muukaan kuin itse Warren Buffett on kirjoittanut paljon inflaatiosta 70-luvulla. Laitan linkin massiiviseen koosteeseen kuvaukseen alle, jos haluat lukea lisää mestariajatuksista inflaatiosta ja osakkeista. 70-luvulla inflaatio jäi monesta syystä myös kiusallisen pitkään päälle. Nyt vastaava yli 10 vuoden inflaatiorumpa ei taida olla se perusuletus etenkään, kun palkat eivät ole pystyneet kirimään inflaation perässä. Reaalipalkat itse asiassa laskee tällä hetkellä sekä Yhdysvalloissa että euroalueella, mikä lopulta syö kulutusvoimaa ja talouskasvun terveyttä. Yhdysvalloissa pitkän aikavälin inflaatio-odotus on edelleen päälle 2%, eli käsistä lähtevää inflaatiota ei vieläkään panikoida. Fedin jäsen Neil Kashkari kirjoitti mielenkiintoisen itseripityksen blogimuodossa. Fedin kantahan oli pitkään, että jahka vaan kun kysynnän ja tarjonnan epätasapaino taloudessa tasoittuu, inflaatio laantuu. Kysyntä siirtyisi takaisin palveluihin, mikä helpottaa painetta pois tavaroista. Samalla valtava määrä työttömiä hakee takaisin töihin, mikä helpottaa työvoimapulaa. Toisin sanoen, inflaation piti olla väliaikainen ilmiö. Näin ei kuitenkaan ole käynyt, vaan tavaran kysyntä näyttää hypänneen seuraavalle tasolle, mihin tarjonta ei pysty vastaamaan. Toki ei koronapandemia vielä ole ohi, vaikka se on kaikunut uutisista, mutta sen vaikutushan voi näkyä edelleen kulutuskäyttäytymisessä. Periaatteessa liittovaltion tekemä mega-elvytys korona-aikana onnistui ehkä liiankin hyvin, minkä takia talous käy nyt niin kuumana. Toisena kohtana. Raaka-aineiden, kuten öljyn hinnan taittumisen suhteen optimistit ovat joutuneet pettymään jo pitkään.
Ukrainan sota on sekoittanut pakkaa entisestään. Vuosia sijoittajat tottuivat ajatukseen, että maasta pystyy repimään loputtomasti halvalla raaka-ainetta globaalin talouden polttomoottoriin. Vuosien investointien vähyys eri sektoreilla ja paisunut kulutustavarakysyntä ovat sotkeneet kuviot täysin. Bloombergin raaka-aineindeksi ei ole lähelläkään sillä tasoa, mitä se oli ennen finanssikriisiä, mutta tällä vauhdilla rikotaan pian finanssikriisin jälkeisen ajan huipputasoja. Vaikka isolle osalle pörssiyhtiöitä kallis öljy ja kalliit metallit on huono asia, mitä kannattavuuksiin tulee, ei esimerkiksi energiayhtiöiden tilanne varmastikaan surreeta. S&P 500 energiayhtiöiden indeksi on päihittänyt koko muun indeksin mennen tullen viimeisen vuoden ajalta. Kolmantena. Ukrainan sodasta on monia hyviä tietolähteitä, kuten Inderesin sijoitusfoorumi Venäjän aggressiot-ketju. Mainittakoon sijoittamisen kontekstissa, että Euroopassa käytävällä sodalla on mahdollisuus raistuessaan eskaloitua. En esimerkiksi tiedä, miten pörssit reagoisivat mahdollisten joukkotuhoaseiden käyttöön Ukrainassa, mitä nyt pelätään. Vaikka pörssit onnistuvat yleensä karistamaan harteiltaan murheet paikallisista konflikteista nopeasti, ei laajempi sota olisi varmastikaan hyvä uutinen, eikä sen uhka ainakaan piristä sentimenttiä. Huomatkaa muuten, että vaikka sota vahvistaa inflatorisia elementtejä ja boostaa raaka-aineita, niin ilman sitäkin nämä ongelmat olisi pöydällä, vaikkakaan ei ehkä ihan näin silmiin pistävinä. Neljäntenä ja viidentenä pointtina. Kuivuva likviditeetti ja keskuspankkien, etenkin sen tärkeimmän eli Fedin, koronosteluista on puhuttu paljon viime aikoina. Fed vaikuttaa olevan hyvin luottavainen vahvan talouden suhteen, joten se uskaltaa kurittaa taloutta kovakouraisella ja päättäväisellä korkopiiskalla sekä mahdollisesti piankin alkavalla likviditeetin imuroinnilla systeemistä, kun velkakirjojen osto-ohjelma muuttuukin myynneiksi. Aiemmin Fedin puheessa on nähty varovaisuutta ja riskien korostelua. Nyt talous on vahva kuin häkä eikä koronnostolle nähdä mitään ongelmia. Juuri muun muassa eilen Fedin Powell kommentoi, että keskuspankki voisi ihan hyvin nostaa ohjauskorkoa 50 korkopistettä seuraavassa kokouksessa normaalin 25 sijaan. Eri asia on, kestääkö talous tällaista nopeaa korkojen nousua. Jo nyt korkokäyrät haistelee taantumaa jossain kauempana vuosien päästä. Täydellistä signaalia ei ole vielä saatu, sillä yleensä taantuma on vaatinut sekä 2- ja 10-vuotisen velkakirjojen korkokäyrien kääntymistä, että 3 kuukauden ja 10-vuotisen korkokäyrien kääntymistä. Tässä pisteessä ei suinkaan olla vielä. Sijoittajilla on sanonta, että ei pidä taistella Fediä vastaan. Tämä päti hyvin silloin, kun Fed oli elvyttävällä kannalla eikä osakemarkkinan nousulle tunkkaisinkaan karupessimisti mahtanut mitään. Samaa voisi sanoa nyt, kun Fed on fiksoitunut inflaation taltuttamiseen välittämättä sivullisista uhreista, kuten osakemarkkina. Monet näistä tekijöistä olisi jo yksi melko pelottava obstaakkeli osakkeiden riemumarssin edessä. Nyt näitä on kuitenkin 5, eikä listalla edes ollut esimerkiksi velkahaasteita euroalueen eri maiden tai Kiinan osalta. Jos inflaatio ei taltu, se on osakkeille negatiivista. Jos Fed onnistuu taltuttamaan inflaation ja samalla talous painuu taantumaan, se on osakkeille negatiivista. Herkullinen tilanne olisi, että inflaatio lössähtäisi kasaan lähivuosina kuin itsekseen ja kireä rahapolitiikka jäisi pelättyä löysemmäksi. Samalla talous jatkaisi kasvu-uralla. Tähän unelmaskenaarion pääsy on kyllä kuin narulla kävelyä ja voi hyvin jäädä pelkäksi toiveuneksi, kuten korkomarkkinakin kääntyvällä käyrällään jo vähän uumoilee. Tässä mielessä varovainen sijoitusmoodi on ihan perusteltua. Vaikka osakemarkkina on halventunut paikoitellen jopa rutkasti tarjolle valikoituja ostopaikkoja, ei siihen näytä olevan pahempia skenaarioita olevan hinnoiteltuna lainkaan, ainakaan simppelisti arvostuskertomista päätellen. Inderes.fissä on tänään Marinen Makron lisäksi juttua Nelexen ja Valmetin fuusiosta. Sen lisäksi löytyy yhtiöpäivitystä muun muassa Eko-apista. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.